Mä aloitin käyttää Vello 2 2 vuotta sitten, kun mä sain koronan, ja se meni mulla aika pahasti keuhkoihin, ja mulla iski aikamoinen paniikki siitä, että miten mä saan mun keuhkot paranemaan nopeammin, miten mä pääsen nopeammin harjoitteleen. Ja mä kävin ostamaan sen apteekista, ja jo heti ensimmäisen käyttökerran jälkeen mä huomasin huomattavan eron mun hengityksessä. No joo, silloin kun mä olin huippu-urheilijana, mulla kulki Vello 2 mukana ihan kisareissulla asti. Se oli kätevä pakata matkalaukkuun mukaan, ja ennen esim. Kovaa 800 metrin kisaa, niin mä avasin Vellolla mun hengityselimistöä, ja kyllä mä huomasin tosi selkeän eron siitä, että miten mä sain hengityksen kulkemaan ennen kisaa. No mä kun otin sen älysuukappaleen käyttöön, niin se oli mielenkiintoista nähdä se, että kun sä käytit Velloa säännöllisesti, niin sä huomasit kehitystä siinä. Vello 2-sovelluksen kautta on ihan superhelppo seurata sitä sun kehittymistä, ja onhan se myöskin paljon motivoimampaa, kun sä näet selkeitä lukuja siitä ja sä pystyt seurailemaan jatkuvasti, että miten sun vaikka hengitystulokset parantuu, ja myöskin sieltä tulee ihan selkeitä ohjeita, että tee se harjoitus näin. Jos sä haluat avata sun hengityselimistöä ennen kovaa harjoitusta, niin siellä on selkeä ohjelma siihen. Tai sitten jos sä haluat rentoutua vaikka illalla, niin siihenkin löytyy hyvä ohjelma, että sun ei tarvi itse osata tehdä sitä harjoitusta, vaan sieltä tulee tosi selkeät ohjeet ja se on superhelppokäyttöinen se sovellus. Vello 2 mun mielestä sopii ihan kenelle vaan. Se sopii siihen, että sä saat just elimistöön rauhoittua vaikka iltaisin, ja ennen kaikkea siihen, että kun flunssa iskee, niin sä saat niitä oireita helpotettua. Ja myöskin yleensä ne jälkioireet ei tule niin rajuna kuin ilman Vellon 2 käyttöä. No oon mä suositellut Velloa ihan kaikille, olisi sitten urheilija tai joku muu perheenjäsen, niin on voinut aina lämpimästi kyllä suositella Velloa. Ja itse asiassa Vello on myös käynyt lainassa aika monella kaverilla ennen kuin he on sitten käynyt hankkimassa sen itselle.